oikeasti niin hirveä kusihätä, etten oikeasti voi enää pidättää. Parahdan ja hypin hermostuneesti. Kävelemme kaivokatua pitkin. Ruska katsoo minua välinpitämättömästi. Ei olisi kannattanut juoda liikatunnin jälkeen niin paljon, hän sanoo ja niistää sisään pakkasesta johtuen. Käänny katsomaan häntä. Etkö sä mukaan ole kuullut, että stay hydrated? Se on trendi. Jotkut ihmiset on tehnyt vedenjuonista uskonnon. Selitän kaikista niistä IG-päivityksistä, joissa julistetaan 2 litran minimimäärästä. Ruska huokaisee. Sitten hän osoittaa kohti Helsingin ruminta infrastruktuuria. Oodia. Katson inhoten postmodernia hökkeliä. U-elementti ei ole muuttunut mihinkään sitten viime näkemän. Mihin se nyt oltaisikaan muutettu, kun ilmeisesti helsinkiläiset rakastavat sitä. Kuivat puut. Ainoa, mikä täydentää sen luonnonläheisyyttä, on nurmikko aukioilla. Nyt sekin on tosin lumen alla. Rakennus ei olisi täysin epäonnistunut, jos siitä tehdyt materiaalit eivät antaisi siitä niin halpaa kuvaa. Voi, miksi ei vaan voitu rakentaa sisäilmaongelmista vapaita jugendtaloja? Kirjasto on uusi olennainen osa Helsingin urbaania ympäristöä ja Töölönlahden merkkirakennusten joukkoa, luki kirjaston verkkosivuilla. Oli mennyt ottamaan selvää heidän selittämänsä oikeutustaan tälle kulttuuriraiskaukselle. Olennainen osa. Pah. No, en voi kuitenkaan muuta kuin mennä sisälle. Keskustan ainoat ihmisystävälliset käymälät sijaitsevat nimittäin tasan tässä korttelissa. Talsimme ovelle. Lämmin ilmavirta puskee tuulikaapissa kasvoille. Menemme koronaystävällisesti sisään Apposen auki avatuista sivuovesta. Pyöräovien vierestä. Ruska viittoo minut lähimmän käsidesipisteen luokse ja hieromme avalonia kämmenillemme. Olen jo hieman hätätilassa, sillä tiedän, että joutuisin vielä kuoriutumaan vessassa talvivaatteistani, mikä leisi kriittisesti aikaa. Ruskan vielä asetellessa uutta maskia pingon rullaportaita pitkin ylös. Saavun määränpäähäni, toimin tehokkaasti ja hoidan tarpeeni. Tyytyväisenä kuivaan kädet paperin ja kävelen ulkopuolella odottavan Ruskan luo. No, eiköhän mennä, olen sanomassa, mutta Ruska keskeyttää minut. Mun pitää lainata yksi kirja. Häh? Eiks meidän pitänyt mennä syömään Heseen? Kysyn. No, eihän siinä mene kuin hetki, Ruska sanoo ja myönnyn. Olen aika ärsyttävä, joten kai välillä voin antaa vähän siimaa. Onhan hän sentään paras ystäväni. Hilaamme itsemme ylimpään kerroksiaan ja kysyn, että mistä etsitään. Ruska vastaa, ettei tiedä ja juuri tätä pelkäsinkin. Kumpikaan meistä ei todellakaan ole menossa juttelemaan henkilökunnalle. He ovat aina yhtä töykeitä meitä lävistettyjä hippejä kohtaan. Ikään kuin he eivät tietäisi, että juuri me kalliolaiset suurkulutamme kirjallisuutta. No, ainakin osa meistä. Narkomaneja ei lasketa. Ruska kumartuu kaunokirjallisuusosastolla ja saan söpön idean. Menen toiselle puolelle hyllyä ja kurkkaan Ruskaa kirjojen yläpuolelta. Hän nousee nähdäkseen minut, mutta menen kyykkyyn. Hän kumartuu uudestaan ja ottaa keskitasolta kirjan. Nousen ja otan suoraan häntä vastapäätä myös jonkin teoksen. Katseemme kohtaavat ja irvistän. Ruska hymyilee minulle. Hänen iiriksissään olevat pistaasilaikut kimaltelevat kuin lasilinnut konsanaan. Veri kiertää poskilleen ja naurahdan käheästi. Jatkamme samaa pelleilyä, kunnes Ruska löytää tarvitsemansa. Se on Virginia Woolfin Orlando vuodelta 1928. Toiko se on? Kysyn ja jatkan. Kamala tiiliskivi. Ruska nyökkää. Se on kertomus miehestä, josta tulee kesken tarinan nainen. Se on uskomattoman kauniisti kirjoitettu teos. Woolf käyttää kerronnassaan vahvasti symboliikkaa, mikä vaikeuttaa ensilukijan käsitystä oikeasta sanomasta. Se on puhtaasti romanttinen, mutta siinä on vivahteita myös esseetyylisestä tekstistä. Ruska jatkaa kertontaansa ja minä kuuntelen häntä nojaten poskellani kämmentä vasten. Ruskan pisin lause tänään liittyy kirjan analysoimiseen, eikä se tosin ole mikään uusi juttu. Koulussa Ruskan ollessa jossain monet kysyvät minulta, että mitä kaltaiseni sosiaalinen täsmäpommi seurustelee Ruskan kaltaisen hiirulaisen kanssa. En jaksa ymmärtää heidän kysymyksiään. Nousin kyykystä ja katselen ympärilleni.
näin vanhan miehen mikrofonin kanssa, kirja kädessä. Hän paasaa jotain jostain suoranaikaisista ammattiliitoista ja inkeriläisistä. Muistaakseni olin itse yksi neljäsosa tuon tragedian kohdanneen kansan geeniperintöä. Mennäänkö kuuntelemaan tuota surkealta näyttävää kirjailijaa? Kysyn ja osoitan Oodin itäsiipeen. Siellä on jonkinlainen lava pystytetty kirjaesittelyä varten. Luulin, että halusit mennä Heseen, Ruska kysyy. No joo, ei sillä nyt niin kiire ole, vastaan. Ruska ilahtuu suuresti. Hänen pyhäkkönsä on tämä kirjasto. Tai oikeastaan mikä tahansa kirjasto. Hän tuskin olisi missään muualla mieluummin. Hän sanoo rakastavansa kirjaston tunnelmaa. Siis sitä tunnelmaa, utelin kerran. Yksinäisyyttä, hän sanoi. Olin rapsuttanut vaivaantuneena päätäni. Hän on aina ollut tuollainen, jotenkin mysteerinen. Katsoo kaukaisuuteen, vaikka tuijottaa seinää. Havainnin ajatuksistani, kun joku taapero pyyhältää ohitseni. Lapsella on tatujapatu kädessään. Juoksee huristuneena äitiään karkuun. Kävelemme lavaa kohti ja katselen älylaitteilla surffaavia ihmisiä. Jokaisella kuulokkeet korvillaan. Istudumme yleisölle tarkoitetulle penkeille. Kadun jo nyt päätöstäni ehdottaa tätä Heseen sijaan. Me olemme kahden tädin lisäksi ainoat kuuntelijat. Mies mikrofonilla vakuuttaa, että hänen kirjansa on mestariteos, vaikka Ottava ei sitä kustannettavaksi hyväksynytkään. Kirotut Sofi Oksaset ja Kari Hotakaiset vievät meiltä nousevilta tähdiltä kaikki mahdollisuudet. Aistin papasta katkeruuden auran, vaikka en astraalipaskaan uskokkaan. Ruska kehrää vieressäni innostuksesta. En voi uskoa, että hän jaksaa kuunnella papan horinoita ampumahiihdosta. Olen sen verran sääntillinen, etten kuitenkaan puhelinta viitsi ottaa esiin. Mieti mitä teen. Papan takana on TV. Yritän tappaa aikaa keskittymällä siellä pyörimään lastenohjelmaan ja joudun nojaamaan eteenpäin, sillä olin unohtanut lasit kotiin. Olisiko neidellä vielä tähän jotain kysyttävää? Pappa kysyy, katsoen suoraan minuun päin, lämpimästi hymyillen. Tunnen, miten silmäni pullistuvat ja kasvoni lihakset jännittyvät siihen pisteeseen, että näytän enää etäisesti lukiota käyneeltä ihmiseltä. Kyseessä on siis sama ilme, mitä amiksen juuri ja juuri läpäisseet putkimiehet näyttävät, kun heiltä kysyy naisten oikeuksista. Pappa jatkaa. Katsoit niin intensiivisesti minuun, että luulin, että sulla oli jotain kysyttävää. Ei hitto. Mä katsoin vaan telkkaria sen takana. Ruska katsoo minua ja epäluuloisesti. En halua nolata itseäni tämän enempää, joten kai se on pakko. Siis kysymys. Joo, totta kai mulla on kysymys. Mä vaan vähän säikähdin, kun en ollut vielä ehtinyt muotoilla sitä mielessäni valmiiksi. Niin, että mietin tässä vaan, että miten te oikein kiinnostuitte siitä kiväärin huollosta noin paljon? Papan ilme valaistuu heti ja hän kiittää loistavasta kysymyksestä. 5 minuutin päästä katson kuolleena kelloa. Esityksen piti loppua jo 10 minuuttia sitten. Mutta minä tolmena pistin minut ja Ruskan kuuntelemaan saarnan neuvostoaikaisesta aseteknologiasta. Jopa niiden kahden muun tädin kärsivällisyys loppui ja he lähtivät pappaa kiittämään vaivihkaa pois paikalta. Vartin päästä pappa on vihdoin valmis ja hän kysyy, haluaisimmeko tutustua hänen aiempaan tuotantoonsa. Yllätyksekseni jopa Ruska kieltäytyy kohteliaasti ja pakenemme vaivihkaa paikalta. Menemme kirjaston toiseen kerrokseen ja purskahdamme nauruun. Pyhimme kyyneleitä, kun juttelemme siitä, miten sympaattisesti pappa oli vaihepaihalta demonstroinut meille, miten puunpulitikulla puhdistettiin piippu. Olen niin väsynyt, että rojahdan Ruskan päälle ja hän silittää mustia hiuksiani. Kysyn, että onko vettä ja hän antaa minulle vesipullonsa ja imee sitä kuin vastasyntynyt rintaa. Mennäänkö nyt syömään? Ruska kysyy. Minä leputan päätäni hänen reisillään, silmät kiinni, enkä näytä siltä, että lähtisin yhtään minnekään. Ruska käärii maskinsa alas, nojaa alaspäin ja suutelee minua. Ja avaan silmäni. Herätys ruusunen, punastun ja työnnän Ruskan kauemmas. Minä olen luonteeltani se, joka ei kestä mitään tällaista missään olosuhteissa. Ruskan ilmeistä päätellen hän nauttii reaktiostani ja nojaa niin, että nenänpäämme koskettavat toisiaan. Katsomme toisiamme silmästä silmään ja hänen otsatukkaansa kutittaa hiusrajani.
Hän näyttää onnelliselta. Minä kärsin. Ah! Vapaudun noista Medusan silmistä ja nousen istumaan. Sepä olet dominoiva tänään, sanon ja mukamas putsaan vaatteitani pölystä. Ruskan huomio on kuitenkin kiinnittynyt jo toisaalle. Ai niin joo, eikö sun pitänyt tulostaa Lotalle se kässäri tänään? Tuolla on tulostin, Ruska sanoo ja osoittaa lasiseineen suuntaan. Aivan, senhän olin totaalisesti unohtanut. No joo, voishan sen. Menemme laitteiden luo ja olemme hieman eksyksissä. Miten tätä käytettiinkään? Ja tästä pitää ilmeisesti maksaa 40 senttiä per sivu. Siristän silmiäni. En ollut ehkä valmis maksamaan Lotan käsikirjoituksesta yli 5 euroa. Se rottaa mulle muutenkin velkaa viinat. Mutta toisaalta kyseessä on hänen lukiodiplominsa. Sitten jotain yliluonnollista tapahtuu. Hei anteeksi, tarvitteko apua? Käännymme. Kysymyksen esittää 190 senttimetrinen mies. Mustilla silmillä, sivusiilillä ja majesteettisilla kasvoilla. Olemme Ruskan kanssa niin älkällä lyötyjä, että menemme ihan sanattomiksi. Skannaa miehen salaman nopeasti päästä varpaisiin ja näen henkilökuntakortin riippumassa hänen kaulastaan. Siinä lukee Elias Flores ja kuva hänestä. Ei me mitään. Tässä vaan mietittiin, että pitäisikö meidän sittenkin tulostaa kotona tai koulussa. Elias Flores näyttää leppoisalta ja hymyilee meille typerän hyvännäköisesti. No, jos tulee jotain kysyttävää, niin tulkaa vaan vetämään hihasta. Hän ilmoittaa ja seilaa tyylipuhtaasti tiehensä. Katsomme Ruskan kanssa hänen peräänsä. Sitten toisiamme. Se taisi olla, Ruska sanoo ja pitää tauon, kun ei ilmeisesti löydä oikeaa sanaa. Päätän auttaa häntä. Kreikkalainen jumala, korahdan. Lähdemme kirjastosta energisina, vaahdoten Elias Floresista ja tämän täydellisestä täydellisyydestä. Sillä oli henkilökuntakortti. Henkilökuntakortti! Toistan, kun en muutakaan osaa. Olemme Ruskan kanssa kokeneet käännytyksen. Kaikki henkilökunta kirjastossa ei ollutkaan pohjasakkaa. Näetkö sä sen upean ihon? Se oli alabasteria, tosin kastililaisella kromaattisuudella, Ruska sanoo ja nyökkäilen, vaikka en ymmärtänyt sanaakaan. En voi karistaa tätä uutta tunnetta sisältäni. Se velloo, aaltoilee ja tyrskyttää rantaan ilman minun lupaani, hiokivet muotoisikseen. Olemme kävelleet Töölölahden katua Helsingin kello 8 iltaa. Käännyn kannoillani ja katselen oranssina hehkuvia puulautoja. Levitän käteni suoraan ylös. Voi että yksinäisyys! Huudahdan ja käännyn takaisin Ruskan puoleen. Hän näyttää hämmentyneeltä. Minä olen tenhoutunut. Taidan ymmärtää, mitä Ruska meinasi yksinäisyydellä. Kirjasto on paikka, jonne hän pystyy menemään pakoon omaa elämäänsä. Pakoon muiden iloisia somepostauksia, kuvia ja videoita, joissa he juhlivat rinkit kädessään. Ruska pakenee kaikkea sitä. Tuttu on tunne meille, jotka puhelimien näytön takaa katsomme pimeässä huoneessa muiden ilakointia. Paska tyhjä tunne. Ruska pakenee sitä tunnetta kirjastoihin, katsomaan hyllyjen takaa muiden ihmisten jutustelua, työskentelyä ja seurustelua. Heidän nauruaan ja täyteläistä elämäänsä. Laiha lohtu, mutta inhimillinen. Kuin kultakala pienessä lasimaljassaan. Miksi huomaan sen vasta nyt? Joillekin kirjasto on vain paikka, missä on siistit vessat ja lämmitys. Joillekin se on laastari. Turvasatama. Katson Ruskan selkään ja hänen tummanruskeita hiuksiaan. Se on hyvä selkä. Rakkautta ansaitseva selkä. Haluan rikkoa koko turhan maljan. Juoksen Ruskan luo ja hyppään hänen kaulaansa kiinni. Nauran hersyvästi ja Ruska kysyy, miksi itken. Sanon, etten itke, vaan rakastan häntä.
ja Ruska purskahtaa nauruun. Lasiin tulee särö.